Nyt olisi niinku sunnuntai aamua, kello vajaa 7, Inka tos 6 aikaa jo herätteli ekaa kertaa ja Inka on ollut siinä pidemmän aikaa jo hereillä, pupistelee. Vissiin supistelee, tänään on laskettu aika ja katsotaan päästäänkö me tänään jopa synnärille. Mut siis voi olla, että tänään tulee lähtö sinne ja katsotaan nyt tässä aamun mittaan, miten tää etenee ja miten nuo supistukset sitten tosta kehittyy. Mä keitän nyt aamukahvit ja Inkalle teetä ja päästään aloittaa tää aamu. Rauni on nyt duunipaikalla, kun meillä oli eilen pippalot ja tultiin Chaserilla sitten kotiin. Päästään nyt Chaserilla varmaan sitten synnäillä. Ei mennä. Turvakaukolla vaan sitten kuule kyytiin ja Chaserilla sitten koko perhe iloisesti kotiin päin. Tästä kumminkin ajaa semmoinen puolisen tuntia. Tuli nyt laitettu valmiiksi täitä turvakaukalo kans ja tässä on tämmönen pussukka, lämpöpussi ja on sit kyllä aikaa kun viimeksi on taas tämmöstä käyttänyt, mutta tän aika taas koittaa. Laitan taas tommonen ukkeli tonne. Nyt kello on 9 ja tosiaan eletään sitä hetkeä kun pitää varoa niin kuin mitä sanoo ja Hinka tuolla vielä taistelee taustalla ja ei olla vielä liikuttu mihinkään, mutta katsotaan jos tästä kohta puoli pitäisi liikkua jonnekin sairaalapuolelle. Mikä fiilis? Joo, sitten kaukalo autoa. Inka ei nyt halunnut Chaserille mennä, koska se hytkyttää niin paljon. Eli kun on toi jämäkkä alusta tossa, mutta ongelma on ratkaistu. Mä säädän tästä vaan iskarit nopean löysemmällä ja mennään tällä Chaserilla. Laitetaan niin löysälle kuin saadaan. Mä en oo tosiaan kokeillut vielä, että miltä tää tuntuu ajaa, kun on säädetty niin kuin löysälle. Mut ne on hoidettu ja mennään sitten tällä autolla. Tää kato mahtuu hyvin tohon ja vyö vaan kiinni ja se on siinä. Sitten ottaa vielä noi kamat ja takin tosta sisältä ja lähdetään rullaamaan tonne Hyvinkään sairaalan puolelle. Siellä on paikka meille ja kello on tällä hetkellä 9.36. Viimeiset pomppufiilikset siinä ja sitten lähdetään jatkaa. No niin, auto nyt jätetty tänne 24H-parkkiin ja Inkan tiputin äsken tonne sairaalan oven eteen ja nyt mä menen itse sinne. Ja katsotaan tässä kun päivä etenee, että mitä se etenee. Vaikeet sanoa tälleen. Katsotaan sitten tarkenee, kun ollaan tossa itse sisällä. Pitäisikö ottaa vähän nopeammat juoksuaskeleet? Mites jakselet? Ihan hyvin. Inka siinä valmistautuu kovaa päivää. Nyt siirrittiin tuolta tarkkailuhuoneesta tänne synnytyssaliin ja nyt tässä vaan ootellaan niin kauan kuin toi skili on pihalla. Ehkä. Vai? Joo, kyllä. Ilokaasu Inka on tossa nyt saanut, mitään muuta kivunlievitystä ei nyt tähän hätää vielä, mut kohtapuoli varmaan tarttis sitäkin. No niin, nyt Inka sai ekaa kertaa ton epiduraalin, tai siis tänään ekaa kertaa. Kello on tällä hetkellä 14.33 ja menikö sun lapsivedetkin jo? Lapsivedetkin vissiin meni jo ja siinä nyt odotellaan ja enkä siinä nyt lepää hetken aikaa ja katsotaan mitä tää etenee. Painaa välihoa ihan hurmeen kiristää. Ei ole vielä ollut. Voiko hänellä tulla kotiin? Ei. Ja onneksi on.
Joo, eli Skiri syntyi 16.08, olikohan se, katsotaan tuossa myöhemmin, kun saadaan viralliset lukemat esillä. Kello on tällä hetkellä 5:15. Nyt ollaan tässä kaikki kolmiste, Benkku on tosiaan hoidossa. Kun me mennään kotiin, niin Benkku näkee oman pikkusiskonsa ensimmäistä kertaa sitten. Katsotaan, jos saadaan yhteiskohtaaminen niin kuin videolle, että minkälaiset reaktiot siinä tilanteessa on, mut kaikki on hyvin lapsen osalta ja Inkan osalta. Siinä se tyytyväisenä juo rintamaitoa ja ihmettelee, mihin sitä tuli tultua. No niin, nyt on taas tunteja vierähtänyt ja kello on niinku... No niin, sieltä pikkunen taas vähän heräilee. Kello on vajaa 8. Saatiin perhehuone. Täällä on tosiaan tämmönen perhehuone ja täällä ollaan nyt ainakin yksi yö. Alustavasti tosiaan mennään sitten huomenna kotiinpäin ja jos kaikki on hyvin Inkan ja lapsen osalta, niin päästään sitten huomenna lähteä. Siinä on mun peti, missä mä oon seuraavan yön. Siinä on lakanat, ne pitäisi heittää siihen seuraavaksi päälle. Siinä tosiaan on nyt lakanat paikallaan ja tää loppuilta meneekö sitten tässä ja täällä ei nyt mitään sen kummempaa sitten kuvattavaa oo. Tsekataan tästä sitten, että mitä huomenna mahdollisesti. Me vedetään vielä jotain iltapalaa ja sen jälkeen varmaan levätään kanssa, mennään nukkumaan ja jatkellaan. No niin, nyt on herätty uuteen päivään ja yö on valvottu hyvin ja nyt meille tuotiin aamupalaa tossa. Skili kans heräs tossa. Noin. Tänä se on ollut hereillä koko yön, on se jonkun verran nukkunut. Mut siinä on meillä nyt aamupalaa ja me vedetään nuo naamaa ja katsotaan missä vaiheessa päästään himoon. Kello rupeaa kohta olemaan 4, laitetaan tuossa kamat nippuun ja puetaan vauvalle vaatteet päälle ja lähdetään valuu sitten kotiin päin. Rupeaa olemaan sitten vuorokaus takana. Katsokaa sitä. Mä vähän kiukkuna, kun piti just vaatetta laittaa päälle. Pääsee sitten ensimmäistä kertaa Chaser kyytiin. Joo, mä en nyt muista, sanaks mä tossa eilen, mutta siis tosiaan tyttö tuli. 3850 grammaa, 51 senttiä pitkä. Terve tyttö kaikin puolin ja lähdetään nyt sitten kotiin päin rullaamaan. Tavarat valmiina ja lähdetään ulos täältä. Inka on takapenkillä vahtimassa ja Skidi on sinne köytetty kaukaloon ja nyt auto käyntiin ja kohti Mäntsälää. Ja sitten Benkku tulee kans kotiin, kauhean ikävä sitäkin ollut. Ja pari päivää tossa nähnyt ja näkee sit Benkku kans pikkusiskonsa. Saavuttiin just kotiin ja kaveri vetää vissiin ihan sikeitä vieläkin täällä. On ainakin ollut lämmin. Siellä nukkuu ja viedään sisälle. Ottaa tosta kaikki paksummat pois päältä ja saa jatkaa tossa unipesässä nukkumista. Kato vauvaa täällä. Kato. Siinä on sun pikkusisko.